Valaistus, check. Käsikirjoitus, check. Kaprisan, check. Hei, mä oon Daniel ja tervetuloa mun huoneen esittelyvideon pariin. Mun oli alun perin tarkoitus pyytää joku mun kaveri kuvaa tätä mulle, mut sit mä tajusin, että eihän mulle edes oo kavereita. Niin tehdään nyt silleen, että yksi tykkäys on niinku yksi kaveri mulle, ja sit jos te tilaatte, niin mä saan 10 kaveria, niin se on paljon niinku enemmän more profit. Mut joo, eiköhän aloiteta. Joka kerta kun mun huoneeseen astuu joku uusi ihminen, niin se on niinku siirtymäriitti, joten of course, obviously, tän huoneen oven pitää olla tosi taiteellinen. Sitten kun tän huoneen oven avaa, niin eka asia minkä näkee on tämä mun Majestetic 160 cm leveä sänky, joka on pakattuna Ikean tyynyillä. Sängyn viereiseltä seinältä löytyy ensimmäisenä maalaus John Lennonista, takakaiuttimet meinaan semmoset pitää olla. Sitten löytyy hylly, jossa on kaikenlaista tavaraa, jota tänne ajan saatossa on tullut. Muun muassa kissa, joka aina vilkuttaa mulle, se tekee mut todella onnelliseksi. Ja älkää missään nimessä pysäyttäkö sen kättä. Täältä löytyy myös tämmönen lasinen maatuskapullo suoraan Venäjältä. Siihenkään ei kosketa meinaa, jos koskette, niin ei hyvää kuule seuraa. Sitten hyllyn päältä löytyy Caprisunia 3 paketillista. Ja se olikin siinä sitten. Seuraavalta seinältä löytyy Ganesha. Tää on uusin maalaus täällä huoneessa ja se ei ole vieläkään valmis. Se tulee valmistumaan about 2018 kesän lopussa. Siirrytään toiselle puolelle huonetta, eli tämän maalauksen te olette aika varmasti nähnyt mun jollain toisella videolla. Tosi monet näkee tässä pelkän suun, josta tulee kieli ja niin edelleen. Tuossa on tommonen peikko ja sitä rataa, mutta ei. Antakaas kun mä näytän. Huomaatte, täällä on tämmönen peili. Käyttäkää sitä apuna ja kattokaa tätä maalausta suunnilleen tästä kohtaa. Te huomaatte, kuinka tästä muodostuu silmät, nenä, septumi, nenäkoru, viikset, yms. Tää on tän huoneen henki ja sitä ei kannata suututtaa, sen mä voin sanoa. Elikkä kuten sanoin, tässä on tää peili, josta mä aina peilaan itteeni. Löytyykin sitten 55-tuumanen massiivinen 4K-telkkari Samsungilta, johon kuuluu tämmönen soundbari ja subwooferi. Täältä löytyy myös Xbox One, jolla on pelaajan aina Fortnite. En oikeesti, mä en pelaa Fortnite-tyyliä koskaan. Sitten täältä löytyy Apple TV, jos pystyy katsoa Viaplay, Netflix. Oikeastaan ne löytyy myös tosta telkkarista, mutta anyways, mulla on semmonen. Mut joo. Sitten täältä löytyy mun kotikuntosali. Kattokaa, sorry for flexing, mut pitää pysyä mintis. Sitten täältä löytyy sähkökitara. Tähän väliin semmonen juttu, että koittakaa tuolla kommenteissa ihan piruuttaa arvata, että mitä tää maalaus taiteilijan näkökulmasta esittää. Meidän musta tuntuu, että yksikään ei saa oikein tätä juttua. Mut joo, täältä seinältä löytyy vahvistin, eläinoikeustarroja, Coca-Cola-tölkkejä, Xbox-ohjaimia, matkakaiutin, sit löytyy myös kapo. Mä en kuitenkaan käytä sitä oikeastaan, koska mä oon niin hyvä soittaa kitaraa, että mä tarvii semmoista niinku duh. Sitten plektroja pitää olla, mun kaukosäädin kokoelma. Ja ne, jotka väittää, että mä en oo oikeesti Draco Malfoy, tai niinku, kattokaa tätä. Mulla on taikasauva, niinku tää todistaa jo jotain. Sitten, täältä löytyy Ikean ilmanen lounas. Hajuvesi collection. Täältä löytyy vähän dieseliä, sitten tätä jotain merkkiä, mitä mä en tiedä. Sitten on Puumaa ja sitten on vähän Gucci Dödö. Sitten löytyy AirPodit, ne on oikein hyvät kuulokkeet oikeesti. Jos te ootte etsimässä Bluetooth-kuulokkeita, niin ostakaa tämmöset. No niin, täältä löytyy sitten mun tatuointivälineet, jolla mä oon tehnyt muun muassa tän käsikirjoituksenkin. Täältä löytyy myös mun Plexit ja Drone Phantom 4, semmonen pitää olla. Täältä löytyy maalaus, joka on myös aika tuore ja todella yksityiskohtainen. Mä tykkään tästä oikein paljon. Eikä siinä vielä kaikki. Mun flätistä löytyy myös king size bathroom ja jääkaappi, joka on täynnä kaikenlaista gourmet ruokaa. Äkä kuitenkaan vielä lähtekö, meinaan mä näytän mun skeballa pienen taidon näytteen, joka tulee nyt. Kiitos kun katsoit videon, muista jättää tykkäys ja tilata kanava. Pistä samalla ilmoitukset päälle ja me ihmeessä seuraamme mua Snapissa nimellä Danskoi. Me nähdään seuraavassa videossa. What just happened?